teillä on serkku suora. Lopetla. Tiiri tiivoille asti. Te. Onks sua meidän baby? Vilma, onks sua meidän baby mukana? On. Tiedätkö sä miten tää toimii? Rek. Moikka! Stella, juosta uimaan. No niin, Vilma tolta. Kaikki hypätään. Mä yritän zoomata, hei! Joo, siellä ne on. Nyt voi käydä huuttoon sieltä noin. Aika hieno. Tuuks Aurora? Hyppäättäks te mä? Jees! Mitä taita? Oota, venas nyt. Tossa tää lahjaks. Jos toi ees kouppaa, niin mä tulaisin samalla kauan.
Hyppäillä! Onko sä kuvannut jo? Ootas. Pena? Ei. Ei se oo Pena. No sen lempinimi on Pena. Tässä on penkaroiden, eli Pena. Ja sen koko nimi on Penka... Se on tosi söpö ja se tykkää Chupa Chupseista. Ja tää on sen tutti, koska sillä on semmonen Chupa Chups tutti. Joo. Meillä on täällä hypsu kilpailu ja olemme pääsemme Teeman, jos on karate. No niin. Ensimmäisenä Engi. Engi. Ja Kalli. Ensimmäisenä on Engi. No niin, Teeman info. Oli, mikä se oli karate? Ah, karate. Ja seuraavana Vilma. Ja sitten Aurora. Ja seuraavana vuorossa on Meri. Veera on seuraavana vuorossa. Ja sitten Ella. Oo, toi oli hieno. Joo, moikka. No niin. Siellä on tuomarit, jotka sopii, kuka voitti. Minun mielipide on Ella. Mitä? Okei, kakkosijalle tuli. Kova kunnipäin. Joku etäykkä. Veera. Ja voittajaksi tänään tässä rummatusta vaikeasti kirjoittaa sijoittui. Ella! Yeah! Onnittelut voittajalle! Sellaa, kato tänne! Entä kun? Seuraavana alkaa viimeinen kierros. Mikä on Teema? Teema julkistetaan, kun olette rivissä. Hei! Teemana on... Joukkovoimistelu! Mä tiedän! Mä tiedän! Saaks mä olla eka? Joo! Ai niin! Tekee se mun, niin mä suutun sille! Siinä Ella vähän hepuloi. Siinä meni Ella. Sitä ei laskettu. Ja Meri hyppäsi sinne. Ja siinä oli Eli ja siinä Aurora. Teeman on tänään joukkueen voimisteluna ja ensimmäisenä hyppyvuorossa Ella. Sitten Veera. Se oli kyllä ainakin hauska. Ainakin tähän asti Veera mun mielestä. Ja sitten seuraavan hyppyvuorossa on Meri. Ja Meri taisi olla aika hieno. Merillä taisi olla aika hieno. Ja seuraavana Aurora. Kuka sitten on Ella vuorossa? Enni on nyt vuorossa sinisessä uikkarissaan ja wow, mikä harppa tuli. Ja sitten vuorossa Vilma. Ja hieno hyppy tulee sieltäkin. Rummutusta tyypit. Hienosti rummutettu. Toiseksi tässä kisassa sijoittui Enni. Kuka on voittaja? Varmasti Meri. Tässä kisassa on tänään.
tänne. Kuva tänne kamera. Aa, no niin. Ja Stella jatkaa. Tykkää jos tykkäsit ja muutenkin tykkää jos tykkäät voimistelijoista ja tilaa kanava, sillä jos haluat nähdä enemmän videoita Javalta, niin tilaa! Yeah. Mä lopetin jo. Mennään nyt. Tästä? Ei tästä.